No moi, ollaan taas täällä aasta ööhön vauvahaasteen parissa. Ja tää taitaa olla neljäs osa tätä haastetta. Tässä Candy on juuri ikäännyttämässä meidän kaksoset, jotka viime jaksossa syntyi. Joo, mitkäs näitten nimet nyt oli? Elikkäs Danika ja Karim. Karim ikääntyi, satunainen piirre. Siitä tuli itsenäinen. Taas on taaperoita talossa. Sä saat heti mennä tätä liikkumistaitoa harjoittelemaan. Danika ikääntyi ja siitäkin tuli itsenäinen. Lahjoja tulee aika hyvin ja Danika saa mennä vaikka höpöttään tälle nallelle. Täällä on taas nähtävästi kaikki rikki. Papar ei mennyt jostakin syystä kouluun. En tiedä miksi se ei ole mennyt kouluun. Mutta Aalin on mennyt. No, yritän nyt nukkua. Aalin tuli koulusta. Arvosanat nousussa. Sä sit kasin. Hyvä. Sä sait puhumisen tasolle 3, joten voit lopettaa sen ja tuppa vaikka leikkiin nukeilla. Karim saa kohta nyt. Liikkuminen on 3. Voit lopettaa ja nukkua. Ja sun pitää saada taso 4 yhdessä taidossa. Sulla on tuo luovuus. Nyt sitten 3. Ahaa, nyt on perjantai. Eli näillä ei ole koulua viikonloppuisin. Sulla on seura vähän huonona. Jos vaikka vähän puhuisit tämän Nallen kanssa, niin saisit sitä seuraa. Candy on tällä hetkellä keskivaiheella. No, sä sait jo tuon puhumistaidon 3. Sulla on enää sitten mielikuvitus pitää saa 3. No niin, ja Karim sai mielikuvituksen 3. Eli sillä on nyt 3 taitoa tasolla 3. Entäs Danika? Hei, sä voit lopettaa sen mielikuvituksen ja ruveta tuota liikkumista harjoitteleen. Pitäisikö meidän hakea postia, jos sieltä on tullut niitä lahjoja meidän sukulaisilta? Katsotaanpas. Aha, tänne tuli vaikka ja mitä. Se on aika hyvin massia. Oho, yli 7 000. Oho, merkkipaalu saavutettu. Periaatteessa me voitaisiin laajentaakin tätä taloa jo. Tulipa tuo täyteen tuo meidän roskis. Myydään tuo ja ostetaan semmonen raharoskis. Tällainen tuohon. Meidän voitaisiin nyt ostaa se telkkarikin. Telkkari takas tuohon. Jes, sulla menee liikkumista. Se on ihan kohta 3. Nytten. Jes, voidaan ikäännyttää nämä taaperot lapsiksi. Vaikka samaan tien. Olihan meillä se kakku täällä jääkaapissa vielä. Täällähän se on. Auta puhaltamaan kynttilät, Karim. Ja Karim ikääntyy. Siitä tulee taiteen ystävä. Luovuus tuli noin. Ja auta puhaltamaan kynttilät, Danika. Ja Danika ikääntyy. Laitapa siihen äkkiä synttärikynttilät ja sitten juokset vessaan. Ja satunnainen piirre Danikalle. Siitä tuli itse varma. Ja älykkyystavoite. Jes. Täällä on muuten samanlaiset hiukset kuin se äitillä. No, sinulle nyt kävi vahinko. Saat mennä suihkuun. Hei, voisitko väistyä, Papar, siitä, että Danika pääsis nukkumaan siihen sänkyyn? Täällä on melkomoinen sotku täällä kämpässä. Milloinhan sä synnytät? Loppuvaihe.
Mun on kaikki lapset nyt tehnyt varmasti tehtävät. Sä et oo tehnyt läksyjä. Läksyt on tehty. Pitäis vähän vetää sitä näitä lautasia tänne roskikseen. Kändi synnyttää heti nyt. Voi ei. Pitää katsoa se nimi, se miekko sen nimi, kenen kanssa me tehtiin viimeksi. Lapsi. Se oli tuo. Kasuhiko. Laitetaanpa se nimi ylös. Noin. Menepäs sitten synnyttämään. Tänne näin. Saatiin poikalapsi. Elikkä meillä on nyt A, B, C, D, E ja F. Nyt on Eellä alkava pojan nimi. Etitäänpä täältä. Pitäisikö ottaa Eda vaan? Ja tuli... Ai niin, se sukunimi unohtui vaihtaa. Voi... Niin tuli tyttö. Eli tämä lakaa F:llä. Frida. Eli Edam ja Frida. Kaksoset tuli. Taas on vauvoja talossa. En tiedä, pitäisikö meidän tulla raskaaksi. Meille mahtuisi vielä yksi lapsi tähän talouteen. Laitetaanpa nämä vähäksi aikaa. Nyt talouden tavaraluettelon voitaisiin nyt väliaikaisesti laittaa tähän yksi sänky. Pitäisikö laittaa tämä ekoelämään sänky tähän näin. Mäpä korvaan nämä, kun mä en jaksa tuota ääntä. Jaahas, nyt tuo tuli tänne. Huikkamaala. Joku pelottavan näköinen. Joo, se vaan säikäytti meidät. Ei mitään sen kummempaa. Pääsepä veskissä ja sitten saat mennä nukkumaan. Täällä on kaikki kauhuissaan. Sunkin pitäisi yrittää nukkua. Kaikkien pitäisi yrittää nukkua. Ihme ääniä täällä kuuluu vaan. Nukkukaa. Yrittäkää edes. Mitä nyt täällä tapahtuu? Yritän nukkua. Nukkukaa nyt. Painajainen perheessä. Mene nyt nukkumaan. Sulla ei ole sänkyä vielä. Pönttökin. Lähtikö se nyt se paha kummitus täältä? Joo. Mitä sä täällä seisot? Sun pitäis olla nukkumassa. Yritän nyt nukkua. Voi vitsit. Nuku nyt. Ja nyt lapset kaikki kouluun. Häipykää. Palaatko kotiin? Ei. Menkää nyt kaikki kouluun. Kiitos. Sinäkin myös menet, tai niinku suostu menemään tänne kouluun. Tää lintsas perjantaipäivänkin. Mä saan tälle ikinä kymppiä. Mikä tässä nyt oikein on? Sulla on kouluprojekti, voitais myydä se. Voi voi, palaatko kotiin? Ahlin on koulussa. Koulusta lintsaaminen tietää huonoja arvosanoja. Haluatko varmasti, että Ahlin lintsaa? No en halua. Pysy siellä koulussa. Mikä tässä nyt on? Onko tää siksi, koska nää on kauhuissaan vai mikä tätä nyt vaivaa? Ei tää haaste oikeesti mene läpi ikinä, jos nää lintsailee koko ajan koulusta. No niin, arvosanat ovat nousussa, arvosanat ovat nousussa. Hyvä, hyvä. Ainakin te kaksi olitte siellä koulussa koko päivän. Käy suihkussa sinä. Teillä on kyllä huonosti nämä tarpeet. Mä oon kyllä laittanut asetuksista pois tuon ekoelämäjutun. Meidän pitäisi tehdä läksyt kaikkien. Musta tuntuu, että mä lopettelen nyt tätä kuvaamista tähän. Pitää tässä miettiä, että poistanko mä nyt tuon kummitustalopiirteen täältä vai en. Niin, välillä alkaa vähän niinku hermot menemään siihen, kun on koko ajan kauhuissaan. Mutta katsellaanpa sitten seuraavan videon merkeissä. Moi moi!